Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa Nordean omatalous-haltu- ja kasvu-uralle webinaarin säästäjille. Tänään puhutaan tosiaan säästämisestä ja sijoittamisesta. Mun nimi on Juho Kostiainen, toimii ekonomistina Nordeassa. Ja mä puhun nyt aluksi tänään vähän tuosta oman talouden hallinnasta. Sen jälkeen meidän sijoitustuotejohtaja Tarja Eronen kertoo, miten se sijoitussalkku laitetaan rantakuntoon ennen kesää. Ja sitten kolmantena puhujana meillä on sijoitusneuvoja Stefan Peatovic, joka sitten antaa ihan käytännön vinkkejä, miten se säästäminen ja sijoittaminen aloitetaan ja miten pääsee hyvin alkuun. Tässä webinaarissa on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Siinä on semmoinen kysymys, question boxi, johon voitte tässä esitystenkin aikana jo pistää kysymyksiä, tulee mitä tulee mieleen, eli me sitten esitysten jälkeen vastaillaan kysymyksiin ja ei tietenkään mainita kysyjien nimiä, eli ihan anonyymisti saa esittää niin hyviä tai huonoja kysymyksiä kuin mieleen tulee ja pyritään vastaamaan mahdollisimman moneen sitten lopuksi. Ja tuntia meillä on tässä aikaa ja oikeastaan pidemmittä puheitta, niin lähdetään liikkeelle tässä oman talouden hallinnassa. Ja tosiaan tässä saattaa tulla nyt aika paljon semmoista itsestäänselvyyttä monelle, joka on ehkä jo aikaisemmin säästänyt tai sijoittanut tai sitten muuten oma talous on tasapainossa, mutta kertaus on opintojen äiti kuitenkin. Ja no, jos lähdetään liikkeelle ihan siitä, että miten se oman talouden suunnittelu kannattaa aloittaa, niin ensin on hyvä tietää, että mitkä ne on ne mun tulot ja menot. Ja tässä mä suosittelen semmoista, että kirjaa tarkasti ylös esimerkiksi kuukauden ajan ihan kaikki menot ja tulot. Ja tämä sen takia, että kaikki tietysti näkee tililtään, että paljonko on kuussa mennyt tai tullut rahaa, mutta se, että mihin se raha kuluu, niin siitä saattaa välillä olla ehkä vähän huonokin käsitys itsellä, jos ei ole joskus oikein tarkkaan laskenut, että mitkä on ne erät, mihin sitä rahaa todellisuudessa sit uppoo. Ja tämä on siinäkin mielessä niin hyödyllinen tapa, että jos on niin, että sitä rahaa ei jää säästöön ja haluaisi silti nyt pikkasen ruveta säästämään ja sijoittamaan, niin tämä on hyvä tapa myös sitten niin kuin katsoa niitä menoja sillä silmällä, että mistä olisi varaa sitten mahdollisesti tinkiä, että sitä rahaa jäisi vähän yli. Ja sitten vastaavasti siellä tulopuolella ehkä miettiä, että miten sitä, mistä niitä tuloja voisi saada sitten vähän lisää, jos haluaisi saada lisää sukanvarteen. No tähän on tietysti jotain apuvälineitä olemassa. Esimerkiksi Nordealla on tämmöinen Wallet-sovellus, minkä avulla on helppo seurata, että mihin eri tarkoituksista rahaa kuluu, mutta myös ihan normaali Excel tai sitten ruutupaperi toimii tähän vallan mainiosti. Mutta Wallet on siitäkin mielessä hyvä, että siinä pystyy vähän pidemmälläkin ajalla sitten seuraamaan, että miten se rahan käyttö on kehittynyt, jos aikoo nyt sitten esimerkiksi pikkasen muuttaa sitä menojaan, niin sitten näkee, että miten siinä on onnistunut. No, sitten kun on laitettu se oma taloudenhallinta kuntoon, jos ei se tällä vielä ole, niin sitten kannattaa miettiä, että pitää vähän eri taskuissa eri rahoja. Eli se, että rahat on aina siellä käyttötilillä ja säästää sinne, niin siinä on aina se riski, että sitten kun tulee joku paikka kuluttaa, niin se raha helposti sieltä häviää, joten aina yleensä silloin, kun sitä rahaa tulee, palkkapäivä tai mistä se kuukausi tai ne summa sitten sinne tilille tuleekin, niin tekee heti sen säästön siinä kuun alussa, jolloin se raha on poissa sieltä käyttötililtä ja pankkikortin käytettävistä, jolloin se aina kasvattaa sitten sitä kynnystä, että sitä säästettyä rahaa käytettäisiin kulutukseen. Ja voi tietysti kuulostaa vähän hassulta siirrellä taskusta toiseen, mutta tällä on ehkä semmoinen psykologinen vaikutus, että jos olet siirtänyt vaikka säästötilille tai sitten rahastoon tai mihin nyt sitten mennään niihin vähän myöhemmin, niin sieltä takaisinpäin on aina pikkasen enemmän kynnystä siirtää, jolloin se
varmemmin raha jää säästöön. Oikeastaan sitten voitaisiin mennä eteenpäin ja seuraavaksi katsotaan vähän, että mitä se säästäminen oikeastaan tarkoittaa. Eli säästäminenhän on, se on siirrettyä kulutusta. Eli jos mä nyt tienaan enemmän kuin mä kulutan, niin se tarkoittaa sitä, että mä joskus voin kuluttaa enemmän kuin mä tienaan. Eli silloin säästetään sitä tai siirretään sitä kulutusta tulevaisuuteen. No, mitä se on se tulevaisuuden kulutus? Niin se voi tietysti olla monenlaista, mutta yksi semmoinen lähtökohta säästämiselle on hyvä, että on säästänyt ensiksi sen puskurirahaston. Ja tämä liittyy nyt ihan tähän oman talouden hallintaan, ei ehkä niinkään sitten säästämiseen tai sijoittamiseen vielä, vaan siihen, että se oma talous on sillä tavalla tasapainossa, että on muutaman kuukauden tulot, joko säästötilillä tai jossain muussa semmoisessa paikasta, mistä ne saa kuitenkin käyttöön yllättäviä tilanteita varten. Eli jos tulee jotain kulunkia tai muuta, mihin ei ole pystynyt varautumaan ja miettimään, eikä siihen kuukauden sen kuun tulot riitä, niin se, että se on varattu sinne puskurirahastoon, niin se helpottaa ja vähentää stressiä ennen kaikkea rahojen riittävyydestä, mutta myös se, että ei sitten tarvitse ottaa korkeakorkoisia luottoja tai muita, tai jättää sitten sitä hankintaa tekemättä sen takia vaan, että ensi kuussa saisi sen rahan, mutta nyt sitä ei ole käytettävissä. Eli muutaman kuukauden tulot on hyvä olla puskurissa. No, sitten kun tämä asia on hoidettu, niin sitten voi ruveta miettimään, että mikä se olisi se oma se säästökohde, mihin sitä säästää, tai ylipäätään, että jos kun rupeaa säästämään, niin mitä se mahdollistaa. Eli sitä ei välttämättä nyt tässä kohtaa tiedä, että mihin mä ne rahat käytän, mutta se mahdollistaa paljon asioita sitten tulevaisuudessa. Et esimerkiksi jos haluaa pitää sapattivuoden tai vaihtaa työpaikkaa, ottaa siihen vähän pidemmän loman, olla lapsen kanssa kotona, kun lapsi on pieni, tai sitten jäädä eläkkeelle vaikka pikkasen aikaisemmin tai osa-aikaeläkkeelle, niin silloin ne säästöt on semmoiset, mitkä mahdollistaa tämmöisiä elämänvalintoja, kuin se, että jos on elää kädestä suuhun, niin silloin ne tämmöiset joustavat ratkaisut elämässä voi olla haastavampia taloudellisesti. Eli näitä voi itse miettiä vähän etukäteen, että mitkä on ne säästökohteet, mutta ei oikeastaan kannata kyllä odottaa sitten sitä säästämisen aloittamista, että keksii sen kohteen, niitä kyllä varmasti sitten löytyy. No sitten jos ruvetaan puhumaan ihan säästämisestä tai sijoittamisesta tämän puskurirahaston jälkeen, niin silloin sitten ruvetaan puhumaan osakkeista, rahastoista, asunnoista, näiden yhdistelmistä, missä niille rahoille saa sitten vähän tuottoa myös, jolloin ei pelkästään käytössä se raha, minkä mä oon säästänyt tuloistani, vaan myös korot tai osingot tai tuotot, mitkä on kertynyt sitten siltä säästöajalta. Ja sitten voitaisiin oikeastaan katsoakin seuraavaksi vähän, tässä on tämmöinen lainaus Albert Einsteinilta, joka ei ollut tunnettu rahamies, mutta ymmärsi maailmanmenosta muuten kuitenkin. Ja hänellä oli tämä, että korkoa korolle on maailman kahdeksas ihme. Ja sen, joka siitä ymmärtää, tienaa sen, joka ei ymmärrä, maksaa siitä. Ja oikeastaan tässä oikealla nyt on tämä kuva, joka vähän juurikin kertoo tästä asiasta. Ja tähän on nyt piirretty kolme tämmöistä sijoitusvaihtoehtoa. Eli jos aloitetaan tuosta tumman sinisestä viivasta, joka lähtee tuonne yläviistoon tuolta 10 000 kohdalta. Eli siinä on nyt tämmöinen tapaus, että sä oot saanut 10 000 rahaa, on tullut perintö tai joku muu rahapotti tallessa, niin jos sä sen sijoitat 30 vuodeksi 5% vuosituotolla, eli saat 5% tuottoa, niin 30 vuoden päästä sulla on 44 000 euroa säästössä. Ja tässä nimenomaan se korkoa korolle nyt tekee sen, että se ei ole pelkästään se summa, vaan joka vuosi tulee tuotto ja sitten sitä seuraavana vuonna tulee sille pääomalle, alkuperäiselle pääomalle ja sille kertyneelle
korolle uusi tuotto. Ja näin se rupeaa kumuloitumaan pikkuhiljaa. Ja tässä on tietysti keskeistä se, että mitä pidempi on se sijoitushorisontti, niin sitä kauemmin se korko korolle ilmiö tekee töitä sun puolesta. No, kaikille ei varmaan ole heti sitä 10 000 heittää sinne sijoituksiin, mutta samaan lopputulokseen pääsee, jos säästää 50 euroa kuussa joka kuukausi 30 vuoden ajan, niin itse asiassa silloin on 45 000 euroa säästössä 30 vuoden jälkeen. Tämä alkaa kuulostaa jo monelle ehkä vähän niin kuin läheisemmältä ja semmoiselta saavutettavammalta tavoitteelta, mutta että yhtä kaikki niin sama lopputulos pienemmissä erissä vaan. No sit jos sulla on se 10 000 kuitenkin ja sä et tee sille mitään, se jää sinne pankkitilille makaamaan 30 vuodeksi ja jos tämä inflaatio tässä vielä jossain vaiheessa kiihtyy, että oltaisiin tuossa 2% vuosittaisessa hintojen nousussa, niin silloin se sun säästön määrä, niin sen ostovoima tippuu puoleen 30 vuodessa, jolloin jos sulla on nyt 10 000, niin sä saat sillä sen verran ostovoimaa 30 vuoden päästä kuin nyt 5 000. Eli siinäkin mielessä se sijoittaminen on hyvin tärkeää, että vaikka sitä rahaa on, koska se raha häviää sieltä pikkuhiljaa ja se korko korolle nyt sitten ikävästi toimii toiseen suuntaan, jos ei sitä sijoita. No sitten mä en puhu oikeastaan noista rahastoista, muutaman jutun nostan esiin tästä asumisesta. Eli onko vuokra-asuja, omistusasuja tai sitten mahdollisesti jompikumpi näistä ja sitten itse vuokranantaja. Tässä on hyvä muistaa muutama asia. On tietysti se, että kun asuu vuokralla, niin silloin on tärkeää, että tekee ne sijoitukset sitten muuten. Eli kun vuokralla asuu, niin silloin tietysti se kaikki maksettu vuokra on asumismenoa ja sitten sen päälle on hyvä tehdä ne säästöt. No sitten jos asut omistusasunnossa, niin sun menot on ne asuntolainan, se lainaa ne korot ja yhtiövastikkeet ja muut sähkölaskut, mutta se lainan takaisinmaksu on itse asiassa säästämistä. Eli jos sä vertaat sitä, että nyt jos mä asun vuokralla, maksan tämän verran vuokraa, niin se vertailukohta omistusasumiseen on se korot ja vastikkeet, koska se lainan takaisinmaksu on sitten jo sitten säästämistä. Sillähän ei nyt suoraan makseta korkoa, mutta se tuottaa sitten vastaavasti asuntojen hintojen nousuna tuottoa sulle, sikäli kun asunnon hinnat nousee. Joka puolella Suomeen ei tietenkään nouse tai ei ole noussut viime aikoinakaan ja silloin on hyvä muistaa, että siinä vaikka asuu omistusasunnossa, niin on hyvä sijoittaa sinne rinnalla sen lainanlyhennyksen ohessa, koska voi kuitenkin olla niin, että ehkä se asuntojen hinnat, niin kuin näkyy tuossa kuvassa, niin se on realistisesti pitänyt arvonsa, että ollaan niin kuin Suomessa viimeisen 30 vuoden aikana, että se on suunnilleen säilyttänyt arvonsa, mutta ei siinä nyt hirveän isoa voittoakaan ole tehnyt, riippuen tietysti paikkakunnasta, mutta että silloin on hyvä ajatella, että se on niin kuin osa semmoinen varallisuuden säilyttäjänä, mutta sen rinnalla on hyvä sitten katsoa niitä muita sijoituksia. No sitten jos mennään sitten sinne asuntosijoittamisen puolelle, siinä on yksi hyvä tapa sijoittaa, siihen saa myös lainaa, jolloin sitä saa niin sanottua velkavipua käytettyä sijoittamisessa, mutta on myös sitten riskit asuntosijoittamisessa, varsinkin siinä, että jos sulla on kaikki rahat yhdessä asunnossa tai sijoitusasunnossa kiinni, niin silloin sulla on keskittynyt yhteen sijoitukseen kaikki sun varat, jolloin jos siinä tapahtuu jotain odottamatonta, taloyhtiön tulee jotain isoa remonttia tai muuta odottamatonta, niin siinä on sitten sijoituksen riskit on, tai munat on niin sanotusti yhdessä korissa. Sitten oikeastaan mun viimeiset pointit on se, että tämä sijoittaminen niin kympillä kuussa pääsee mukaan omistavaan luokkaan, eli nykyään ei ole enää niin, että vaan rikkaat tai tosi hyvin toimeentulevat pystyy sijoittamaan ja vaurastumaan,
vaan tästä on tullut siinä mielessä demokraattisempaa toimintaa, eli täällä on nykyään jo tuollaisella hyvin pienellä kuukausisummalla pystyy kartoittamaan niitä omia säästöjä, ja ne kulut on erittäin maltilliset. Ja tässä on tietysti tärkeä se, että niin kuin mä näytin, että 30 vuodessa se korko korolle tekee pienelläkin summilla jo ihan hyviä kertymiä, niin tärkeää on aloittaa mahdollisimman nopeasti, eli ei jäädä vatvomaan liian pitkäksi aikaa, että mihin mä sijoittaisin ja kuinka paljon, vaan aloittaa vaikka pienellä summalla, silloin on ne jo saanut ne järjestelmät niin sanotusti kuntoon, avattua sen ehkä ensimmäisen rahastosijoituksen tai osakesijoituksen, jolloin tietää, mitä se tehdään, jolloin sit sitä on helpompi jatkaa, kun on se ensimmäisen sijoituksen tehnyt. Seuraavaksi sitten Tanja kertoo vähän tarkemmin siitä, että mihin niitä rahoja sitten mahdollisesti kannattaa laittaa. Joo, no niin, lähdetään katsomaan sitten, miten saadaan meidän sijoitussalkkua kohti kesää niin rantakuntoon näin vuoden alkuun. Ja mä aloitan oikeastaan siitä, että niin kuin minkä takia yleensä se sijoittaminen jää tai minkä takia sitä lykkää. Ja kolme syytä, mitä yleensä mainitaan, että miksi ei säästä tai sijoita justiinsa nytten, niin ensimmäinen niistä on se, että ajatellaan, että ei vaan ole ylimääräistä rahaa säästettäväksi. Ja joskushan se tilanne oikeasti on, että ei jää kuin 2 euroa sinne tilille sitten kuukauden lopussa, ja siitä on sitten pikkasen niin kuin vaikea säästää. Mutta siinä olisi ehkä tärkeää, niin kun lähtee miettimään niitä omia säästötavoitteita, mihinkä Juhokin antoi vinkkejä, on se, että pitää ajatella, että kaikki pienet purot, niin ne on säästöön ekstra. Eli ei aseta mitään niin kuin semmoisia henkisiä roadblockeja itsellensä, että ajattelee, että mun pitää vähintään saada nyt kasaan niin kuin 100 kuukaudessa, jotta mun edes kannattaa alkaa säästämään ja sijoittamaan. Eli pienet summat toimii ihan yhtä hyvin, ja korkoa korolle toimii myös niille pienille summille ihan samalla tavalla kuin isoille summille. No sitten niin kuin löytyy tämmöinen slogani, että mieluummin elän kuin säästän. Ja tähän ehkä liittyy semmoinen ajatus, että jos jättää jotain hankintoja tekemättä, niin sitten se niin kuin eläminen loppuu siihen, ja sitten ainut vaihtoehto säästää ja sijoittaa on se, että menee vähän semmoiseen niin kuin roope-ankka-pihimodiin. Tarkoitushan ei ole siis kuitenkaan lopettaa elämästä, vaan enemmänkin luopua turhista rahanreiistä, mistä jää sitten rahaa säästöön niin tulevia unelmia varten. Eli koittaa vähentää kulutusta niihin asioihin, missä ilo on lyhyt, ja säästää niihin asioihin, missä ilo on iso ja pitkä. No sitten ylipäätään sellainen niin kuin ajatus, että en osaa sijoittaa tai ei löydy riittävästi tietoa ennen kuin voin aloittaa. Ja mä oon huomannut ainakin omasta lähipiiristä sen, että jos sijoittaminen ei ole tuttu, niin sellainen niin kuin fiilis ostaa vaikka 100 euron kengät niin kuin 5 minuutin harkinnalla, niin on hyvin paljon suurempi. Ja sitten jos mietitään saman 100 euron säästämistä ja sijoittamista, niin sitä kohdetta niin ei todellakaan niin kuin valita 5 minuutissa, ja siinä voi mennä niin kuin vuosikausi ennen kuin se tavallaan oikea kohde löytyy, jos silloinkaan. Ja siinä mä ehkä kannustasin sen, että on olemassa helppoja ratkaisuja, mistä on helppo aloittaa, joiden riskit on kohtuulliset. Ja tärkeintä on vaan, että aloittaa sen säästämisen ja sijoittamisen, jotta saa sen niin kuin sijoitussalkun kasvamaan, ja sitten siinä oppii lisää, kun sit aloittaa säästämään ja sijoittamaan. Sitten itse sijoittamisessa niin oikeastaan niin kuin kolme tosi tärkeää sääntöä, ja ensimmäinen liittyy tuohon, niin kuin mitä kävin edellisessä läpi, että aloita. Jos lykkää sitä sijoittamisen aloittamista jatkuvasti, niin sitten tavallaan lykkäämään sitä korkoa korolle -efektiä, ja sitten siitä aloittamisesta tulee myös ihan tosi iso peikko, ja sitten myös siitä tulee semmoinen, että kun pääset aloittamaan, niin siinä rupeaa oikeasti oppimaan niitä asioita siitä sijoittamisesta ja sijoitusmarkkinoista, oppii myös itsestänsä, miten reagoi riskiin, ja tavallaan sitä kautta myös tulee niin kuin järkevämmäksi ja viisaammaksi sijoittajaksi. Eli kannattaa aloittaa mahdollisimman pian. Jos jännittää, voi aloittaa vaikka tosi pienellä summalla ja katsoa, että mitä siinä tapahtuu, miten se markkina kehittyy. No sitten toinen tosi tärkeä asia on, että hajauta. Ja jos ei niin kuin kerro yhtään mitään, että okei, hajauta, mihinkä mä hajautan, mitä mä teen, niin tavallaan aloita helpoista ratkaisuista, jotka yleensä on yhdistelmärahastoja. Ja kohta saatte niin kuin
semmoisia niin kuin helppoja vinkkejä niihin, mutta tavallaan aloita sijoittaminen sillä, että salkku on hyvin hajautettu. Ja se tarkoittaa hajautusta useassa eri asiassa, eli pitäisi olla niin kuin hajautettu ajallisesti, eli sillä tavalla, että markkinoilla vaikka olisi kertynyt tällä hetkellä tilille rahaa yli sen oman suojapuskurin, niin ei kannata mennä markkinalle silleen, että sinne laittaa vaikka 2 000 kerralla, jos semmoinen raha on kertynyt tilille, tai jos saa perinnön, niin ei kannata laittaa koskaan sitä rahaa sitten niin kuin seuraavana päivänä kokonaan sijoituksiin, vaan tarkoitus on myös ajallisesti hajauttaa, eli käytännössä tekee esimerkiksi kuukausisäästösopimuksen. Sen summan voi jakaa vaikka joka kuukaudelle ja sitten katsoa sille, että se menee tasaisesti. Ja normaalien kuukausipalkkalaistenkin on aika helppo tehdä kuukausisäästösopimus esimerkiksi rahastoon, ja sillä tavalla se ajallinen hajautus tulee automaattisesti ilman, että sitä oikeastaan ajattelee. Ja sen ajallisen hajautuksen, siihen niin kuin liittyy monia etuja, mutta se niin kuin paras juttu on se, että kun on tutkittu, että miten tavalliset ihmiset ajoittaa sijoittamista, niin keskimäärin ajoittaa aina vähän väärin. Eli sillä ajallisella hajautuksella tavallaan ottaa sen riskin sitten pois. No sitten on myös hajautusta niin sen suhteen, että maantieteellisesti pitäisi olla hajautettu, se pitäisi olla hajautettu myös eri toimialoihin, että kaikki rahat ei ole esimerkiksi teollisuudessa tai muodissa tai digitaalisissa palveluissa, vaan löytyy sit useita toimialoja siellä omassa salkussa. Ja sitten vielä eri omaisuuslajeittain, eli osakkeet on se tuottoisin ja riskisin, ja sitten korot on se vähemmän tuottoisa, mutta paljon stabiilimpi, niin on hyvä, että on molempia siellä salkussa, ja riippuen sit omasta sijoitusajasta ja riskinsietokyvystä, että paljonko ja kumpaakin omaisuuslajia sitten on. Ja sitten on tietenkin myös vaihtoehtoisia sijoituksia, mitkä nykyisessä markkinatilanteessa on tärkeimpiä ja tärkeimpiä. No sitten kolmas tärkeä asia on se, että pysyy siinä suunnitelmassa. Markkinatilanne vaihtelee, välillä kurssit menee tosi kovaa ylös, välillä kurssit tulee kovasti alas. Ja jos tekee sen oman suunnitelman itsellensä ja on hyvin hajautettu, menee kuukausittain markkinoilla, niin paras lopputulos tulee tutkimusten mukaan keskimäärin sillä, että pysyy siinä omassa suunnitelmassa ja noudattaa sitä sitten pilkun tarkasti. Ainut syy, miksi sitä kannattaa muuttaa, on jos oma talous muuttuu merkittävästi, ja silloin sitä kannattaakin päivittää. No sitten jos miettii tavallaan, että okei, että aloita, että no onko se nyt oikeasti niin tärkeää, että aloitanko mä tänään, aloitanko mä 20 vuoden päästä, 30 vuoden päästä, 40 vuoden päästä, ja tässä on nyt laskettu, että on säästösumma 100 euroa kuukaudessa, ja saisi tuotto-odotukseksi noin 5%, se on semmoinen aika keskimääräinen riski missä on vähän korkoja ja sitten osakkeita pikkasen enemmän, ja sitten on laskettu vielä, että palkkio olisi noin 0,5% vuositasolla. Ja tavallaan tuosta huomaa sen, että jos oma säästöaika on 10 vuotta versus 20 vuotta tai 30 vuotta tai 40 vuotta, niin miten paljon sitä vaaleansinistä, eli se on sitä korkoa korolle ilmiötä, sitä arvonmuutosta, miten paljon sitä kertyy sinne salkkuun enemmän kuin se säästöaika on pitkä. Et jos miettii vaikka, että haluaisi kerätä itsellensä taloudellista joustavuutta eläkepäiville, matkustaa ja niin edespäin, niin jos aloittaa sen sijoittamisen 55-vuotiaana versus aloittaa sen 45-vuotiaana tai 35-vuotiaana, niin sen kuukausisäästösumman pitää olla ihan niin kuin todella todella paljon suurempi kuin sen sitten aloittaa myöhemmin. Eli että sen korkoa korolle niin kun saa kunnolla toimimaan, niin se tarvii aikaa, niin sen takia on parempi vaikka aloittaa pienellä summalla nyt ja kasvattaa sitä summaa, jos vaikka tulot kasvaa. No sitten hajauttamisesta vielä lisää. Ja jos mietitään niin kun hajauttamista ja katsotaan sen niin kun ihan yksittäisiä osakkeita, niin sitten se montako osaketta siinä salkussa on, niin sitten se vaikuttaa tosi paljon siihen, että millainen se riski on. Katsotaan vielä tähän graafitkin tähän kuvaan. Jes, hyvä. Eli tässä on otettu Suomen osakemarkkina ja Yhdysvaltojen osakemarkkina. Ja toi markkinakohtainen riski näkyy tuossa reunassa, missä lukee volatiliteetti. Eli se tavallaan kertoo, että miten paljon siinä markkinalla on niin kuin riskiä, jos sijoittaa yhteen osakkeeseen tai sijoittaa
moniin satoihin osakkeisiin. No ensin te huomaatte, että Suomen osakemarkkinalla on selkeästi enemmän riskiä kuin Yhdysvaltojen osakemarkkinoilla. Ja jos mietitte, mistä se johtuu, niin se johtuu siitä, että Suomi on kohtuullisen pieni reunamarkkina, missä on yliedustettuna tämmöiset sykliset teollisuusyhtiöt, kun Yhdysvaltojen osakemarkkina, niin siellä on paremmin hajautettu eri toimialojen suhteen, ja ne yritykset on keskimäärin hyvin paljon suurempia. Eli Suomen markkinalta, jos poistaa vaikka 5 isointa yritystä, niin monet yritykset on sitten vähän niin kuin tämmöisiä small cap-yrityksiä Yhdysvalloissa. Mutta huomaatte sen, että jos laitte yhteen osakkeeseen kaikki rahat, niin se riski on tosi suuri, eli tavallaan se markkinaheilunta voi helposti olla niin kuin todella valtavaa niin kuin prosentteina siinä salkussa. Ja sitten kun lähtee hajauttamaan, niin se lähtee hyvin voimakkaasti pienenemään. Ja huomaatte, että jos et sijoittaa 10 osakkeeseen, niin se riskin niin kuin saa aika dramaattisesti alaspäin. Ja sitten jos haluaa niin kuin vielä paremman, niin sit, mitä enemmän ja useampi yritys siinä salkussa on, niin se pienempi se riski on. Ja sitten niinku tavallaan huomaatte, että yli 100 jälkeen, niin sitten sille ei ole enää merkitystä, että onko siinä 100 vai 200 yritystä. Ja tässä on oletettu, että se toimiala jakauma niinku sinänsä on hyvä. Eli tavallaan niinku lähtökohtaisesti kannattaisi tavoitella tuollaista niinku yli 20-50 osaketta sinne salkkuun. Ei ole tavallaan ihan turhaa riskiä sit sinne sijoitussalkkuun. No sitten tässä ei nyt näy näitä tekstejä kovinkaan hyvin, mutta jokainen näistä eri väreistä kuvaa yhtä omaisuuslajia. Toi tämmöinen kirkkaan sininen on vaikka valtionlainat ja toi tämmöinen tumman sininen melkein musta on Suomen osakemarkkinat. Ja nämä on laitettu järjestykseen, että mikä omaisuuslaji on minäkin vuonna tuottanut kaikista parhaiten. Ja vaikka niin kuin pitkällä aikavälillä osakkeiden pitäisi tuottaa kaikista parhaiten, niin siinä ylärivillä nyt näkyy tavallaan se, mikä on ollut sen vuoden voittaja-omaisuuslaji, niin te huomaatte, että tästä kokonaisuudessa tulee tilkkutäkki. Ja se indikoi sitä, että sen ennustaminen, että mikä omaisuuslaji, minkä maan osakemarkkina, yrityslainat, rahamarkkinalainat, valtionlainat tulee minäkin vuonna pärjäämään, niin on sattumanvarasta ihan rahoitusteoriankin mukaan. Ja tämä tilkkutäkki toivottavasti osoittaa sen, että aika sattumanvaraisesti se sinne niin kuin muodostuu. Ja tavallaan tämän takia hajauttaminen kannattaa. Vaikka seuraa markkinoita kuinka tarkasti, niin sen täsmällinen ennustaminen, että mikä vuosi tulee tapahtumaan ja mitä, on sitten niin kuin tosi haastavaa. No sitten siihen hajauttamiseen puhutaan tästä niin kuin, tasapainoisesta omaisuuslajijakaumasta. Niin tässä on nyt esimerkki, minkälaista omaisuuslajijakaumaa me käytetään tämmöiseen niin sanottuun tasapainoiseen sijoitusprofiiliin. Ja se vaan kertoo, että siinä on puolet osakkeita ja sitten toinen puoli on korkoja, eli pitkiä korkoja, joukkolainoja ja sitten rahamarkkinoita. Ja sitten tavallaan näytetään vielä se, että et myös niin kuin siellä korkopuolella, niin siellä on sitten erilaisia eri riskisiä korkosijoituksia, missä on vaikka valtionlainoja, sitten on yrityslainoja, sitten on riskiyrityslainoja ja kehittyvien markkinoiden korkoja. Ja sitten samalla tavalla osakemarkkinoilla, niin sitten siellä tavallaan haetaan niitä osakkeita ympäri maapalloa suhteessa siihen, että kuinka maailman osakemarkkinat on jakautunut. Ja yleisin kysymys tulee noista osakealueista, että minkä takia Pohjois-Amerikka on noin isolla painolla 40%. Ja se on sen takia, koska ne on itse asiassa puolet koko maailman osakemarkkinoista, ja tavallaan ne on vähän niin kuin alipainotettu. Ja Suomen osakemarkkinassa me suositellaan, että ei olisi yli 15% pelkästään Suomeen johtuen siitä, mitä mä mainitsin, että on aika niin kuin syklisiin teollisuusyrityksiin meidän toimialajakauma muodostunut, ja sitten jos katsoo kansainvälisesti, niin aika pieniä yhtiöitä, eli tavallaan ne, jotka meillä on niin kuin suuri yhtiöitä Suomen listalla, niin maailman mittakaavassa ne on aika pieniä yhtiöitä, niin niihin säytyy riskiä sitten vähän enemmän. Ja tavallaan tämmöisen niin kuin valmiin hajautuksen, kun sijoittaa yhdistelmärahastoon, niin siinä on tavallaan tämä paketti laitettu kokonaan valmiiksi. Mutta sitten halutessaan tämä voi kyllä rakentaa myös helposti niin kuin itse ottamalla noita sopivia palikoita sillä tavalla, että ne muodostaa järkevän kokonaisuuden. No, tässä Kauppalehdessä oli mielenkiintoinen juttu siitä, että mitä tapahtuu tai minkä takia ajallinen hajautus suojaa markkinaliikkeiltä
Ja tässä on nyt ajateltu, että on kertasumma. Ja kertasumma oli sitten, että on tonni tilillä ja miettii, että sijoittaisinko mä sen tonnin nytte vai tekisinkö mä ajallista hajauttamista. Ja tämä on tehty tavallaan silleen, että se sijoittaminen lähtee niin sanotusti laskumarkkinaan. Nyt just tällä hetkellä ollaan aika korkeilla arvostustasoilla, mikä tavallaan tarkoittaa, että voi olla mahdollista, että jossakin vaiheessa tulee se laskumarkkina sitten eteen. Ja te huomaatte, että jos ei tee ajallista hajautusta kerrallaan, niin se osuu tavallaan tämmöiseen laskevaan markkinaan, niin sitten kestää aika kauan, että se sijoitustumma palautuu siihen niin kuin samaan arvoon kuin mikä se oli sijoitettaessa. No sitten jos tekee tämmöisen niin kuin vuoden ajallisen hajautuksen, niin huomaatte siitä, että se tavallaan niin kuin hyvin paljon nopeammin lähtee tuottamaan se sijoitus, koska sinne tavallaan mennään pikkuhiljaa, ja sitten tavallaan se lasku ei näy siinä niin voimakkaasti. Ja sitten huomaatte, että jos tekee 2 vuoden ajallisen hajautuksen, niin sitten itse asiassa se lasku ei sille varsinaisesti näy ollenkaan siinä, se tasoittuu sen. Ja itse asiassa, kun moni pelkää lähtee aloittamaan sijoittamista laskumarkkinaan, niin jos on tämmöinen kuukausisäästösuunnitelma, niin yleensä se itse asiassa tuo parhaan lopputuloksen, kun lähtee laskumarkkinaan sijoittamaan, koska sieltä tavallaan ne kurssit sitten on aika houkuttelevalla tasolla. Mutta tämä toivottavasti puhuu sen puolesta, että kuukausisäästö ja kuukausisäästösuunnitelma on oikeasti tosi fiksua, ja että ei välttämättä kannata laittaa kerralla niitä kaikkia kertyneitä rahoja sitten sinne sijoituksiin. No sitten toisinpäin. Jos tulee pieniä korjausliikkeitä markkinoilla, ja itsellä on sitten se oma suunnitelma, että mä nyt laitan joka kuukausi 100 € sinne markkinoille, ja sitten rupeaa pelottamaan, kun sitten tulee semmoinen niin kuin vähän jyrkähkö lasku, että okei, alkaakohan tästä nyt jonkinnäköinen lasku, ja pitäisikö nämä myydä, ja pitäisikö mun lopettaa tämä mun kuukausisäästäminen, niin tässä näette niin kuin sen, että miten niin kuin se tuotto osakemarkkinoilla on. Tuossa on tuo tummansininen viiva, missä on kaikki markkinalaskut mukana. Ja sitten tuo vaaleansininen viiva osoittaa, että mikä se tuotto olisi, jos on 10 parasta päivää poissa sieltä markkinoilla. Ja minkä takia just niin kuin 10 parasta päivää, kun mä puhuin siitä, että säikähtää laskusta, on se, että kovien laskupäivien jälkeen tulee yleensä ne parhaat nousupäivät. Eli tavallaan niin kuin se yleensä korjaa sitten niin kuin takaisinpäin. Eli jos tavallaan säikähtää väärässä kohdassa, niin jää niistä parhaista nousuista paitsi. Ja sitten näkyy vielä, että ilman 20 parasta päivää. Eli tavallaan suositus on se, että vaikka markkinat heiluu, niin sitten jos on tehnyt sen suunnitelman huolellisesti ja se on hyvä suunnitelma, niin turha sitä on sitten ruveta siinä kohtaa sitten muuttamaan. Se markkinaheilunta kuuluu siihen sijoittamiseen. Ja tiedän monta tarinaa, kun keväällä oli koronalasku niin että joko niin päin, että ajatteli, että tästä tulee tosi tosi pitkä lasku ja odotti sitä sijoittamisen aloittamista syyskuulle saakka. Ja sitten oltiinkin samalla tasolla kuin oltiin ihan alun perin. Tai sitten toisinpäin, että jos mä katson niin kuin meidän Nordean rahasto-ostoja ja myyntejä, niin meidän vuoden isoimmat myyntipäivät ajoittuu niille muutamalle päivälle, kun kurssit on ollut pohjilla silloin niin kuin maaliskuun laskuissa. Eli tavallaan niin kuin, kun rupeaa pelottaa, kun kurssit laskee, niin yleensä silloin just sattuu myymään niihin kaikista alhaisimpiin päiviin, kun pitäisi olla päinvastoin ostamassa, niin sen takia voi oikeastaan unohtaa ne markkinaliikkeet ja pysyä vaan siinä suunnitelmassa, jos suunnitelma on hyvä. Ja tosiaan, mikä se suunnitelma sitten ihan kokonaisuudessaan on, niin tässä jos mä vähän vedän yhteen, mitä on käyty lävitse, niin siihen suunnitelmaan kuuluu se, että mikä se säästösumma on kuukaudessa, ja vähän minkkejä sitten Juho kertoi siitä budjetoinnista, eli ensin suojapuskuri täyteen, esimerkiksi parin kuukauden menot, ja sitten jos tilillä on sitä enemmän, niin sille tekeminen kuukausisäästösuunnitelma. No sitten se miettiminen, että millä riskillä sijoittaa, eli paljonko laittaa korkoihin ja osakkeisiin, mitä enemmän osakkeita, niin sitä riskillisempi on, mutta sitä parempi tuotto pitkällä aikavälillä. Ja sitten myös hajauttaa niiden korkojen ja osakkeiden välillä. Ja sitten, jos markkina heiluu, niin pitää sen kuukausisäästösumman sanan samana ja pitää riskitason samana, ellei oma taloudellinen tilanne ole merkittävästi muuttunut. Ja tosiaan niin kuin se riskitason, jos koostuu se oma salkku useista erilaisista sijoituksista,
niin pidetään se riskitaso samalla niin sanotusti rebalansoimalla, mikä tarkoittaa, että osakkeet nousee rajusti, ja jos on lähtenyt, että on puolet koroissa ja puolet osakkeissa, niin kovan osakenousun jälkeen luultavasti sen osakkeiden arvo on enemmän kuin puolet, niin sitten on aika myydä niitä osakkeita sen verran ja ostaa korkoja, että ollaan taas puolet ja puolet tilanteessa, ja tämmöinen käyttäytyminen sitten johtaa siihen, että keskimäärin ostetaan halvalla ja myydään kalliilla. Ja tämä on myös tavallaan se, millä tavalla yhdistelmärahastot toimii, eli siellä tämä niin sanottu rebalansointi on mukana sitten automaattisesti. Ja sitten jos haluat helposti alkuun, niin suosittelen esimerkiksi Nooralla digitaalisella neuvojalla verkkopankissa tekemään kuukausista suunnitelmaa. Se ohjaa valitsemaan itselle sopivan riskitason ja hajautus ja automaattinen rebalansointi on mukana. Tai sitten voi tulla neuvontaan, niin tehdään ne samat asiat yhdessä keskustellen tai jutellen. Jes, hei sitten meillä on seuraavana Stefan, joka on sijoitusneuvoja Nordeassa, joka kertoo sitten vähän niinku käytännön asioista, että mitä sijoittamisessa tai miten sijoittamisessa pääsisi alkuun. Ja mulla on Stefan sulle muutama kysymys, mitä mä haluaisin sulta kysellä, että miten tässä sijoittamisessa voi päästä alkuun. Niin semmoinen kysymys, että miten sä neuvoisit semmoista säästäjää, joka haluaisi sijoittaa esimerkiksi 50 euroa kuukaudessa, mutta ei oikein tiedä yhtään, että miten aloittaisi ja miten pääsisi helposti alkuun, niin miten sä neuvoisit häntä pääsemään alkuun? Joo, ensinnäkin moikka vaan kaikille. Nordeassa säästäminen ja sijoittaminen on tosi helppoa ja joustavaa ja ehdottomasti kannattaa se hyödyntää. Meillähän on useita eri tapoja, miten meillä voi sijoittaa ja säästää. Ja yksi on juuri äsken mainittu Nora. Nora, tuommoinen sijoitusrobotti, jota kautta pääsee sitten itselleen kartoittamaan sen oman sijoitusprofiilin ja sitä kautta sitten näkemään, että minkälainen rahasto itselleen sopii ja sitä kautta sitten pääsemään siihen optimaaliseen rahastoon. Yleensä Noran kautta myös tapahtuu, niin kuin Nordeassa yleensäkin, niin laaja hajautus, eli alueellisesti ja toimialoittain niin hajautetaan niitä säästöjä, jotta saadaan sitten mahdollisimman paljon sitä riskiä pienennettyä. Ja Noralla se on aika helppoa ollut tähän asti ja jatkossakin se tehdään, että alle 10 minuutissa pääsee sen sijoitussuunnitelman itselleen tekemään. Sitten meillähän on myös rahastovalitsin, eli sitä kautta pääsee myöskin tekemään vähän nopeampia ratkaisuja. Siinä on ero Noraan se, että sehän ei kartoita sitten sitä asiakkaan sijoittajaluokitusta ja riski, sijoittajaprofiilia, eli jos asiakas itse tietää, mihin tykkää sijoittaa ja mihin haluaa sijoittaa, niin sieltä pystyy valmiiksi jo valitsemaan sen sijoitusprofiilin ja sitä kautta rahastovalitsin ehdottaa tietyn nipun rahastoja, mikä on sitten räätälöity sille omalle sijoitusprofiilille sopivaksi ja pääsee sitä kautta alkuun. Ja sitten totta kai meillähän on niin kuin Tanja juurikin sanoi äsken, että meillähän on sijoitusneuvonta täällä meidän päässä, eli aina kun meille soittaa, niin on mahdollista saada sitä henkilökohtaista neuvontaa, mikä on tosiaan kaikille meidän asiakkaille ilmaista, ja kartoitetaan siinä yhteydessä vähän sitä sijoitusprofiilia, niin vastaillaan asiakkaan kysymyksiin, niitähän tulee aina, varsinkin jos kyseessä on aloittava säästäjä, ja sen jälkeen tehdään se suunnitelma ja pistetään pyörät pyörimään. Näetkö, että siitä on apua, jos on jo rakentanut itsellensä sijoitussalkun ja tulee sijoitusneuvojan luokse? Kyllähän siinä on apuja ehdottomasti, eli niin sijoitusneuvoja voi ottaa siihen vähän kantaakin ja kertoa vähän, että onko se tarpeeksi hajautettu vai ei, että meidän asteikon mukaisesti katsotaan se hajautus, että pitääkö sille jotakin tehdä ja voidaan sitten jo olemassa oleville sijoituksille myöskin antaa oman neuvonta tai ihan vaikka ei ole nykyisiä sijoituksia, niin voidaan vähän katsoa sitä suositusta ja omaa päätöstäni
asiakas totta kai sitten päättää itselleen sopivan ratkaisun, mutta kyllähän siitä on ehdottomasti hyötyä, että tietää etukäteen, mihin haluaa sijoittaa. No mitä sitten, jos on jo löytänyt itselle semmoisen niin kuin mieluisen rahaston, mihinkä haluaisi ruveta sijoittamaan, mutta ei ole vielä niin kuin aloittanut sitä, niin puhuttiin paljon tuosta kuukausisäästösopimuksesta, niin miten semmoisen voisi sitten tehdä? No semmoinen onnistuu parhaiten ihan verkkopankin kautta. Mobiilipankki ei ole ainakaan vielä tällä hetkellä kehitetty niin pitkälle, että siellä voisi ihan uutta rahastosäästösopimusta päästä tekemään, mutta verkkopankin kautta sen pääsee tekemään ja luomaan sen itselleen ja valitsemaan sieltä meidän valikoimasta sen itselleen sopivan rahaston. Se kuukausisäästäminen meillä on tosiaan aika joustavaa, eli se on aina hyvä tiedostaa, että itse säästäjä on aina siinä kuskin paikalla. Hän päättää, että millä summalla säästetään, säästetäänkö ylipäätään, pistetäänkö katkolle säästäminen, haluaako mahdollisesti lunastaa niitä varoja tai ihan korottaa sitä summaa. Eli ikinä ei kannata miettiä sitä, että jos lähtee tähän mukaan, se on vaan asiakkaan edujen mukaista ja asiakas itse päättää sitten, että millä temmolla mennään. Että kyllähän näitä varoja aina saa lunastettua ja pitää vaan ottaa huomioon, että aina kun lunastaa, niin parin kolmen päivän päästä rahat vastaavat tilillä, niin se on se ainut. Ja sitten totta kai, just niin kuin meillä on erilaisia työkaluja, meillähän on Rahastot nyt-sivu, eli sitä kautta pääsee myöskin näkemään kaikkia meidän rahastoja, vertailemaan niitä toistensa kanssa. Ja meillähän on sitten olemassa myös Nordea Investor-palvelu, jota kautta pääsee sitten tekemään erilaisia merkintöjä. Ja sehän on meidän pääasiallinen kaupankäyntityökalu, eli sitä kautta lähinnä suositellaan varsinkin osakkeita ostaa, niin sitä kautta ostamaan. Joo. Hei, sä myyt niinku myös kuulet ja tapaat niinku asiakkaita ihan niinku valtavan määrän, niin onko mitään semmoisia niinku yleisimpiä kysymyksiä tai ajatuksia, mikä tällä hetkellä sijoittajia just mietityttää, mitä useimmiten kysytään sitten niinku sijoitusmarkkinoista, erityisesti kun ollaan aloittamaan sijoittamista? No, aika paljon on tullut kysymyksiä varsinkin tähän koronan aikaan, että kannattaako tähän lähteä mukaan. Ja sulla olikin yksi vastaus tähän, että kun arvo laskee, niin ehdottomasti kannattaa mukaan lähteä, että kyseessä on sitten niin sanotusti alennusmyynnit, niin jos vaan on siihen mahdollisuus, niin kannattaa kyllä silloin ainakin aloittaa säästäminen, tai ainakin viimeistään. Ainahan kannattaa säästää, mutta se on niin kuin tosi suotuisa tilanne, että sitten voi hyödyntää niitä nousupäiviä ja mahdollisesti napata sen ylimääräisen prosentin tai pari tai enemmänkin niitä nousuhetkiä. Että kyllä ehdottomasti kannattaa niin kuin aloittaa, varsinkin nytten, kun tälle vuodelle on analyytikot ennustaneet, että on suuria tuotto-odotuksia sekä rahastojen että osakkeiden puolella, niin kannattaa siihen ehdottomasti tarttua. Ja onhan asiakkaille muidenkin kysyttävää tuon koronatilanteen vieressäkin, eli aika usein halutaan tietää, että voiko rahastosta lunastaa varoja ilman, että tulee ylimääräisiä kuluja. Ja vastaus on siis kyllä, meillähän ei lunastuskuluja ole ja sen voi tehdä omasta verkkopankista helposti. Myös, että kun jos puhutaan ja kartoitetaan asiakkaan sijoitussuunnitelmaa, niin jos puhutaan 10 vuoden suunnitelmasta, jos asiakas nostaa varoja ennen sen 10 vuoden ajanjakson menoa, niin asiakas välillä luulee, että saattaa tulla jonkinlaisia ylimääräisiä kuluja senkin takia, niin niitäkään ei ole. Eli tarkoitus on, että tämä on täysin joustavaa ja vapaata. Ja tosiaan, että millä summalla säästämisen voi aloittaa, niin Juhahan siihen sanoi, että 10 kuussa on nuo sijoitusrahastot mahdollista pistää jo käyntiin. Ja meillähän voi sijoittaa tosiaan vastuullisesti, että nykyään kaikkiahan meitä koskettaa tämän meidän ympäristön tilanne ja nykyään vastuullisuus on entistä tärkeämpi asia, niin jokainen meidän rahasto on vastuullinen ja siihen oikeasti panostetaan, niin
se on yksi iso tekijä, että voi olla hyvin mielin. Joo, siinä oli mun kaikki kysymykset. Onko sulla jotain vielä, mitä sä haluat kertoa? Tässä näkyy nyt toi rahasto valitsinkin vielä. Joo, siinähän me käytiin vähän sitä jo läpi. Ja tuossahan oli muutama meidän työkalu, että mitä kautta pääsee näitä tekemään. Että Nora ja Investor ja rahasto valitsin. Ja sitten ehkä voisi jopa sanoa, että tehokkain on juurikin tuo verkkopankki kautta mobiilipankki. Että sieltä pääsee sitten uusia noita rahastosäästösopimuksia tekemään ja muokkaamaan vanhoja, eli sitä kautta voi hallita sen oman säästämisen täysin ja samalla sitten käydä myöskin niin kuin osakkeiden kimppuun, jos haluaa sitä kauttakin säästää, että jokaisen sijoittajan on hyvä vaan pitää mielessä, että mikäli sitten haluaa sijoittaa ja säästää Nordean kautta, niin on allekirjoitettava sijoituspalvelussopimus, mikä sitten on asiakkaan turvana ja finanssivalvonnan asettama. Mutta se on se ainut oikeastaan vaatimus. Sitten jos miettii niin kuin sitä rahastonyttiä, mistä juteltiin, niin siinä pääsee näkemään tosiaan kaikkia meidän rahaston tietoja, eli voi ihan suodattaa itse oman tarpeen mukaan niitä ja näkemään, että mikä itselle sopii, vertailemaan niitä hajautuksia, että mihin on sijoitettu ja mihin toimialoihin, kuka sitä hoitaa, sitä rahastoa, mikä on ollut se kehitys 5-15 vuoden ajalla ja kulut ja muut vastaavat, että ehdottomasti kannattaa siihen tutustua, niin on sitten vähän hajoa, kun meihin on yhteydessä ja haluaa meiltä neuvoja saada. Kiitos. Kiitos. Onko meille Seppo tullut kuulijoilta kysymyksiä? Joo, hyvää iltaa munkin puolesta. Täällä on tullut aivan valtavasti hyviä kysymyksiä. Ja mä luen ne nyt täällä siitä järjestyksessä, kun ne on tullut. Eli varmaan mennään vähän niin kuin myös esitysjärjestyksessä. Ensimmäinen kysymys kuuluu, että mistä tuo Nordea Walletin mahtaisi saada ja missä se toimii? Mä voin tähän vastata, koska tämähän kuuluu siihen meidän mobiilipankkisukuun, eli ihan mistä vaan sovelluskaupasta, riippuen mikä puhelin on, eli puhutaan puhelinsovelluksesta, joko se on sitten, jos on Apple-puhelin, niin sitten se on App Store, jos on sitten Android-puhelin, niin sitten Play Store, ja sen saa sieltä ladattua, ja se seuraa sitten omaa rahan käyttöä, aina kun sitä korttia vinguttaa, niin saa ilmoituksen, että sen on käyttänyt jossakin. Sen myös kategorisoi hyvin niitä omia ostoksia lajeittain ja kuukausittain ja vuosittain, niin pääsee näkemään aina minä vuonna ja missä hetkessä on enemmän kuluttanut ja pystyy sit sitä kautta seuraamaan sitä omaa taloutta, niin tietää, mistä pääsee karsimaan. Ja se toimii myöskin pienenä turvavälineenä, että aina kun sitä käytetään, niin tulee ilmoituksia, niin tietää, että jos kortti häviää, niin osaa reagoida sitten ajoissa. Kiitos. Seuraava kysymys liittyy sitten tuohon Juhon esitykseen, missä näytit sitä, että jos tekee sijoituksen kerralla tai sijoittaa sitten pidemmän aikavälillä, niin mikä näiden summien reaaliarvo on? Joo, se oli hyvä kysymys. Eli siinä oli tosiaan niin kuin laskettu 5% tuotolla ja tietysti se oli nyt laskettu 5% niin kuin reaalituotolla. Eli sanotaan, että silloin se reaaliarvo on se, mitä siellä lukikin. Mutta jos tietysti sitten, niin kuin siinä nähtiin siinä inflaatio, tai siinä, missä oli 2% inflaatio, niin sitten jos on 5% nimellinen tuotto, niin sitten se reaaliarvo on vähän pienempi. Nyt en kyllä päästä osaa laskea, että mikä se olisi sitten, mikä siinä olisi se reaaliarvo, jos on 5% nimellinen tuotto, mutta tietysti vähän pienempi. Mutta niin kuin Tani tuossa sanoi, niin semmoiseen 5% nimellistuottoon pääsee tuollaisella yhdistelmällä, mutta jos puhutaan niin kuin 30 vuodesta esimerkiksi, niin silloin voi hyvin ottaa jo vähän isompaa riskiä niin, että menee suurimmaksi osaksi osakemarkkinoiden puolelle.
jolloin sitten se tuotto voi olla jo nimellisesti pikkasen isompi ja päästään sinne 5% reaalituottoihin. Kiitos. Ja sitten seuraava kysymys on tämmöinen vähän spesifimpi, eli kuinka monta päivää kestää, jos ostaa osakkeen, että se maksu siitä tai velotus siitä osakkeesta lähtee tililtä? Mä voin vastata vaikka siihen, eli osakkeen kun ostaa, jos ostaa siihen aikaan, kun pörssi on auki, niin sitten menee kaksi pörssipäivää siihen, että rahat lähtee tililtä. Eli jos on viikonloppu välissä, niin viikonloppun päiviä ei lasketa, tai jos on joku semmoinen päivä välissä, että tietty pörssi on kiinni, niin sitä päivää ei lasketa. Ja ostoissa ja myynneissä, niin sama viive, eli puhutaan niin sanotusta selvitysajasta, mikä on ihan standardi läpi markkinoiden. Jes, kiitoksia. No sitten seuraava kysymys, että miten voi merkitä ETF:iä, esimerkiksi vaikka tämmöistä S&P 500 indeksiä seuraavaa ETF, ja pystyykö sen tekemään mobiilissa? Joo, sekin on hyvä kysymys. Se kannattaa tehdä Nordea Investorista. Jos tykkää käyttää mobiilipankkia, niin sinne investoriin pääsee myös mobiilipankin kautta tosi sujuvasti ottamalla sieltä mobiilipankista ja sieltä oikeasta alareunasta semmoisen lisäkohdan, niin sieltä löytyy Nordea Investoria, ja sieltä voi mennä, mutta ihan tietokoneella sitten, jos haluaa vähän isommalta ruudulta katsoa. Ja myös verkkopankista löytyy ETF:t. Siellä voi mennä siihen hakufunktioon ja kirjoittaa siihen sen ETF:n nimen, tai jos on käynyt sen ETF-tarjoajan sivulla, niin sitten sen ISIN koodin. Siellä on, meillä on niin kuin siis tuhansia, varmaan 10 000 eri ETF:ää tarjolla, mitkä on niin kuin Euroopan markkinoilla saatavilla, niin kannattaa vähän sitten etukäteen tutkimustyötä, eli pitää sitten osata päättää, että minkä tarjoajan ETF:n haluaa. Meillä suosituimmat on esimerkiksi iShares, niin iSharesilla on suomenkielinen sivu, ja sieltä voi käydä sitten, se on vähän niin kuin tuo rahastot nytti, mutta heidän oman sivunsa, niin voi käydä valitsemassa sitten sen ETF, minkä haluaa ottaa. Ja tosiaan niin kuin ETF:ään tulee sitten se kulu, minkä se ETF:n rahastoyhtiö, vaikka iSharesin osalta BlackRock, velottaa, ja sitten normaalit pörssikaupankäynnin kulut, mitkä meillä Nordealla on niin kuin pienille summille, ja sopii tosi kuukausisäästöön tosi hyvin, koska ne on pienille summille tosi edulliset, niin sieltä löytyy ETF ja laaja valikoima, ja myös rahastoja meidän verkkopankista, niin löytyy hyvin kattava määrä myös Nordean ulkopuolisia rahastoja, eli siellä on tarjolla suurin piirtein jotain 300 rahastoa, jotka on sitten niin kuin Euroopan tai maailmanlaajuisilta rahastoyhtiöiltä tai sitten muilta suomalaisilta rahastoyhtiöiltä. Kiitoksia. Sitten seuraava kysymys, olisiko tämä nyt sitten Stefanille. Jos ei ole vielä Nordean asiakas, niin voiko meille avata asiakastilin ilman kuluja ja maksuja, jos haluaa vain käyttää Nordean sijoituspalveluita, eli ei ole siis kiinnostunut päivittäispankkipalveluista tai korteista tai tileistä? Kyllä on mahdollista avata palveluita, mutta ei sijoittamista varten, mutta valitettavasti ei ihan täysin ilmaiseksi. Eli riippuen siitä asiakassegmentistä, niin se käyttötili tulee olemaan maksullinen ja sen maksuhan on 2 € kuukaudessa, mutta se sitten toimii semmoisena hoitotilinä joko rahastosalkulle tai arvo-osuustilille. Ja kaupankäyntipalvelut ovat ihan ilmaiset. Eli niitä saa itselleen ilmaiseksi, jotta voi sitten kauppaa käydä. Ja mikäli sitten haluaa arvopapereilla käydä kauppaa, kuten osakkeet, niin tarvitsee siihen vielä, tai mahdollisesti ETF, niin sitä varten tarvitsee sitten arvo-osuustilin, ja arvo-osuustilillä on sitten mahdollisesti omia kuluja. 1,95 € on arvo-osuustilin omaisuudenhoitomaksu, eli tilikulu, mikä sitten peritään kuukausittain, mutta mikäli sijoittaja on sitten aktiivinen ja kerran 3 kuukaudessa käy kauppaa jollain arvopaperilla, mikä kerryttää sitten noita välityspalkkioita, niin seuraavan kvartaalin omaisuuden hoitomaksu poistuu. Eli tällä tavalla sijoittaja voi itselleen pelata jatkuvasti ilmaisen omaisuuden hoitomaksun 4 kaupalla vuodessa.
Ja seuraava kysymys meillä onkin sitten semmoinen, että voiko Nordeassa sijoittaa USA-laisiin osakkeisiin, ja jos voi, niin mitä se maksaa? Miten se tehdään? Mä voin vaikka vastata tuohon. Siis toki voisi ottaa yhdysvaltalaisiin osakkeisiin, ja hinta on sama kuin kotimaisilla osakkeilla, ja säilytyshinta on myös sama kuin kotimaisilla osakkeilla. Eli jos sijoittaa alle 800 euroa, niin se maksaa prosentin siitä, ja siihen päälle sitten tulee valuuttapalkka, joka on 0,3%. Jos sijoittaa isompia summia, niin se riippuu millä hintaportaalla on, mutta aloitteleva sijoittaja on hintaportaalla, missä on 0,2% siitä, siitä summasta, ja sillä tavalla, että minimi on 8 euroa, tosiaan, jos se on yli sen 800 euroa se kauppasumma. Eli sillä tavalla se on niin kuin, me ollaan yksi edullisimmista välittäjistä Yhdysvaltojen markkinoille, eli se siellä onnistuu. Ja sitten kannattaa vaan muistaa, että milloin ne Yhdysvaltojen pörssit on auki, ehkä sitten niin kuin sijoittaa ja laskee myös ne selvityspäivät, eli milloin raha lähtee, niin sitten sen mukaan. Kiitoksia. No sitten varmaan itse asiassa, Tanja, sä voisitkin tästä jatkaa. Sä puhuit siitä hajauttamisesta, niin täällä on tullut kysymys, että voiko hajauttaa liikaa? Ja jos voi, niin onko se millainen riski? Ja onko jotain nyrkkisääntöä esimerkiksi sopivaksi osakerahastojen lukumääräksi? No ei voi hajauttaa liikaa. Eli tavallaan niin kuin lähtökohtaisestihan, jos ajattelee, niin kuin mikä on niin kuin sellainen, voisiko sanoa äiti-indeksi, niin se on käytännössä kaikki maailman niin kuin sijoitusmuodot tai kaikki maailman osakkeet. Eli ei ole mikään riski hajauttaa liikaa. Mutta jos toki miettii sitä niin kuin oman niin kuin työmäärän kannalta, niin, jos haluaa sitten aktiivisesti seurata, mihinkä on sijoittanut, niin siinä mielessä se voi olla vähän työlästä. Mutta jos ajattelen vaikka teoreettisesti, että haluaisi ostaa kaikki S&P 500, eli yhdysvaltalaisen osakeindeksiin kaikki 500 osaketta itsellensä, niin, se on niin hyvin hajautettu, että varsinaisesti se ei tarvitse enemmän seuraamista kuin indeksisijoituskaan. Se on sitten käytännössä vaan aikamoinen homma ostaa ne kaikki osakkeet, ja sitten jos haluaa vähentää salkusta jotain, niin myydä tasapuolisesti kaikkia. No sitten samaan aiheeseen seuraava kysymys, eli jos ajatellaan, että haluaisi laittaa vaikka tuommoisen tonni 500 kuukaudessa, niin kannattaisiko se sijoittaa kahdessa osassa vai peräti kolmessa osassa? Onko tähän mitään neuvoa sulla? Joo, no jos katsoo asiaa niin kuin teoreettisen kannalta, niin mitä useamman kerran kuukaudessa se laittaa, niin sitä enemmän se ajallisesti hajauttaa. Mutta se hyöty siitä, että onko se kahden viikon välein vai kerran kuukaudessa, niin se alkaa siinä katoamaan. Siitä ei ole mitään haittaa, jos tekee itsellensä vaikka kaksi kuukausista sopimusta, mistä toinen vaikka lähtee ensimmäinen päivä ja toinen lähtee 14. päivä. Se hyöty siitä voi olla aika pieni, eli jos on laiska, niin ei tarvitse tuntea huonoa omaa tuntoa siitä, että on vain yksi kuukausista sopimus, missä se lähtee vaikka aina palkkapäivänä se sijoitus itseltänsä. Yes. No sitten voisiko se olla Stefanille sitten tuo seuraava, eli täällä olisi henkilö, joka säästää lapsenlapselle 20 kuukaudessa. Hän on avannut hänelle säästötilin ja kysyy nyt sitten, että joutuuko tämä lapsenlapsi maksamaan lunastamisvaiheessa 20-vuotiaana lahjaveroa tästä kertyneestä summasta. Joo, eli tolleen kun saa säästää sen 20 euroa kuukaudessa, niin se ei varmaan pääse siihen taikalukuun, mikä on sitten 5000 euroa 3 vuoden aikana, kuinka paljon saa sitten verovapaasti toiselle niin sanotusti lahjoittaa, eli sitten kun tämä lapsi tällä hetkellä, joka on lapsi ja sitten 20 vuoden päästä nuori, niin lunastaa nämä rahastosta olevat varat, niin ei joudu maksamaan mitään muita veroja kuin sitten sen pääomatuloveron siitä tuotosta, mitä se rahasto on hänelle sitten tuottanut, eli se on ainut, mihin pitää sitten kiinnittää huomiota. Kiitos. Seuraava kysymys liittyykin sitten tuohon meidän digitaalisen sijoitusneuvojen Noraan. Mistä sen löytää? Noranhan löytää meidän verkkopankista, eli meidän
nettisivulta, eli www.nordea.fi. Helpoin tapa, jos ei halua siellä hirveästi harhailla, niin on hakukenttään kirjoittaa, että Nora, ja sieltä valita sitten se ensimmäinen kohta, mutta sinne pääsee myöskin meidän samoihin niin kuin nordea.fi-sivujen kautta, ja sieltä sitten ylhäältä palvelumme, säästäminen ja sijoittaminen, ja sitä kautta pääsee sinne myös, ja siellä näyttääkin olevan jo ihan oma kohta, missä lukee digitaalinen sijoitusneuvoja Nora, niin se kyllä ohjaa sitten eteenpäin. Sitten jos tykkää käyttää kännykkää, niin kun menee mobiilipankkiin, mä mainitsin siitä oikeasta alakulmasta sen lisäkohta, mistä pääsee sinne investoriin, niin siellä on myös Nora-vaihtoehtona. Niin se Nora toimii tosi nätisti myös kännykässä, koska siinä on aika lyhkäisiä kysymyksiä, niin myös sieltä voi päästä, jos on Nordean palvelut jo käytössä. Kiitoksia. No sitten seuraava kysymys koskee tämmöistä tilannetta, missä olisi 100 000 euroa sijoitettavaa rahaa. Ja se pitää sitten realisoida 3-4 vuoden kuluttua, niin mitä semmoiselle summalle kannattaisi tehdä? No 3-4 vuotta on melkoisen lyhyt aika osakemarkkinoille, koska siellä tosiaan niin kuin syklit kestää esimerkiksi niin kuin 10 vuotta, ja pahimmillaan jos katsoo niin kuin ehkä finanssikriisin aikaa, niin ne alamäet voi kestää semmoisen 1,5 vuotta. Niin sen verran lyhkäiselle ajalle niin suosittelisin korkopainotteista salkkua, mitä on ehkä maustettu ihan pienellä osalla osakkeita. Ja tosiaan niin kuin sitten myös sinne markkinaan mennessä ja pois tullessa niin jonkinlaista ajallista hajauttamista. Mutta noin lyhyessä sijoitusajassa kannattaa karttaa riskiä, että osakemarkkina on semmoiselle niin kuin 6 vuotta plus tyyppiselle niin kuin sijoitusajalle. Jeps. Sitten seuraava kysymys, että onko vinkata meidän valikoimasta mitään sellaista rahastoa, joka sijoittaisi yrityksiin, jotka kehittävät puhdasta energiaa tai kyberturvallisuuteen? Kyberturvallisuuteen ei nyt tule ihan heti mieleen, mutta puhdasta energiaa niin mä voisin vinkata tuollaisen ilmasto- ja ympäristörahaston. Nordean oman. Meiltä löytyy myös esimerkiksi Schrödersin vastaava climate-rahasto. Ja niin kuin, sit sieltä taitaa löytyy myös BlackRockilta tämmöinen climate-rahasto. Eli ne kaikki löytyy sieltä. Niin, niitä varmasti löytyy toi kyberturvallisuus niin ihan nopealla pohtimisella, niin ei ehkä tule mieleen semmoista, joka olisi keskittynyt pelkästään kyberturvallisuuteen, mutta tämmöisiä niin kuin teknologiarahastoja meillä kyllä löytyy. Esimerkiksi löytyy niin kuin DNP:ltä teknologiayhtiöihin sijoittava rahasto, missä on sitten kyllä niin kuin osallaan mukana noita firmoja. Kiitos. Sitten me puhuttiinkin jo vähän niiden tämän sijoittamisen hinnoista Nordeassa. Mutta sitten näiden rahastojen hoitokuluista on tullut kysymyksiä, niin millaisia ne on niin kuin keskimäärin on? Rahastojen hoitokulut vaihtelee sen mukaan, että kuinka niin kuin aktiivisesti hoidettu se rahasto on. Jos vaikka nämä Noora-rahastot, tai tämä Noora mainittiin niin kuin useamman kerran, niin siellä pääsee alkuun näillä Noora-rahastoilla niin kuin hyvinkin edullisesti. Eli puhutaan jostain niin kuin 0,59-0,79% vuosikuluista. Itse sijoittaminen ei maksa mitään tai itse sijoituksen myyminen ei maksa mitään, eli se on tavallaan se vuotuinen hoitopalkkio vaan. Jos puhutaan tosi aktiivisista rahastoista, mennään vaikka tuohon niin kuin ilmasto- ja ympäristörahastoon, mitä todellakin hoidetaan niin kuin hyvin aktiivisesti ja sen vastuullisuutta seurataan tosi tarkkaan, niin sitten esimerkiksi siinä on vuosikulut 2%. Eli selkeästi kovemmat kulut, kun mennään tämmöisiin niin kuin erikoisrahastoihin, missä se aktiivisuus on niin kuin tosi niin kuin kovalla tasolla. Keskimäärin rahaston kulut on suurin piirtein noin 1% luokkaa, eli ei mitenkään niin kuin valtavan suuria. Jos haluaa sitä niin kuin olla tavallaan osittain kulutietoinen sen salkun suhteen, niin
yleensä toimii myös hyvä tapa sillä tavalla, että vähän yhdistää, että poimii niitä muutamia erikoisrahastoja, mihinkä haluaa sijoittaa, ja sitten etsii myös sellaisia perusrahastoja, mitkä on sitten vähän edullisempia. Kiitos. No sitten seuraava kysymys koskee osakesäästötiliä, että miten semmoisen saa meillä auki. Olisiko tämä Stefan vaikka sulle? Osakesäästötilin voi avata ihan oman verkkopankin kautta Investorista, eli sieltä kaupankäyntipalvelut ja oma profiilisivulta pystyy sen pyynnön lähettämään, että osakesäästötili avataan, tai sitten jos asiakastiedot pitäisi päivittää, niin asiakkaalle tulee ilmoitus, että on oltava yhteydessä meidän asiakaspalveluun, ja sitten kun päivitetään perustiedot, niin sitten voimme lähettää toimeksiannon eteenpäin sen osakesäästötilin avauksesta, ja lisätään sitten se tarvittaessa sinne kaupankäyntipalveluihin näkyviin. No seuraava kysymys koskee sitten tällaista capital-sopimusta, eli voiko näitä osakkeita laittaa capital-salkkuun suoraan vai pitääkö niille olla erillinen osaketili? Joo, hyvä kysymys. Meidän perus näihin vakuutussäästösopimuksiin niin ei kuulu osakkeet ollenkaan. Meillä on käytännössä vain niin kuin isoimmille asiakkaille tarjossa tällainen erikoissalkku, mihin kuuluu osakkeet. Mutta jos haluaa tavallaan samanlaisen verokohtelun kuin mitä siellä kapitalisaatiosopimuksen alla on, niin sen saa suoraan osakesäästötililtä. Eli tavallaan jos haluaa sen, että veroja ei realisoidu siinä kohtaa, kun käy kauppaa, niin suosittelisin, että rahastoille niin käyttää kapitalisaatiosopimusta ja sitten osakkeille niin käyttää tätä osakesäästötiliä. Seuraava kysymys käsittelee sitten taas rahastoja, ja täällä sanotaan, että monilla on useita rahastoja, eri rahastoja, niin minkälaisia rahastokomboja ne suositeltaan silloin, kun on jo muutama rahasto olemassa? Eli onko tässä joku riski, että tulee useamman rahaston kautta päätyneeksi sijoittamaan samoihin kohteisiin? No joo, jos on useita rahastoja, niin kannattaa niinku välttää se, että vaikka niinku valitsee niinku 5 teknologiarahastoa itsellensä tai valitsee 5 yhdysvaltalaisiin sijoittavaa rahastoa. Eli pitää mielessä sen toimialahajautuksen ja pitää mielessä sen maanosahajautuksen. Ja siinä mielessä sit ei kannattaisi olla huolissaan siitä, että tulee mitään niinku ylikeskittymiä johonkin niinku tiettyihin yhtiöihin tai tietyille maanosiin. Se rahasto valitsin, minkä Stefan näytti, niin siitä voi ottaa inspiraatiota. Eli se ehdottaa niin kuin useamman rahaston ratkaisua, mikä koostuu niin kuin täysin hajautetusta salkusta, ja se hajautus on niin kuin siinä optimaalinen, niin voi vaikka katsoa, mitä rahasto itsellä on ja miltä se rahasto valitsin näyttää, mitä sitä voisi poimia, että tulisi hyvä hajautus. Kiitos. No sitten seuraava kysymys niin on taas vähän spesifimpään tilanteeseen, mutta tämmöinen hypoteettinen tilanne, jossa sulla on tullut yhtiölainaa uuden asunnon hankinnan myötä, niin kannattaako se yhtiölaina maksaa pois olemassa olevilla sijoituksilla vai ottaa joku muu laina sen maksamiseen, vaiko jättää sitten ne sijoitukset kasvamaan sinne, missä ne onkin? Jahas Juho, mitäs tähän vastaaminen tehtäisiin? Mä voin aloittaa, niin joo. Jos sä jatkat. Hyvä, aloita. Joo. Joo, no siis ensinnäkin se, että kannattaako maksaa se sijoituslaina pois ja mahdollisesti ottaa, no se tietysti riippuu siitä, että vähän niin kuin rahatilanteesta, mutta jos sanotaan, että se laina on, niin senhän voi sitten ottaa niin kuin omaan asuntolainaan. Eli kannattaa katsoa se, että mikä on sen sijoituslainan korko, eli paljon siellä taloyhtiön siinä lainassa on korko tai marginaali. Että sanotaan, että taloyhtiöt normaalisti joutuu maksamaan pikkasen korkeampaa korkoa kuin mitä omaa asuntolainaa saa, niin silloin kannattaa ehdottomasti kysyä sitten pankista, että ottaa siihen vähän isomman asuntolainan ja maksaa sillä sitten pois. No sitten se on ehkä toinen kysymys, että kannattaako siihen käyttää säästöjä, niin ehkä Tanja vastaa sitten siihen. Joo, mä en suosittele sitä, että realisoi ainakaan kaikkia säästöjä se yhtiölainan maksamiseen johtuen siitä, että korkotaso tällä hetkellä on nollassa ja marginaalitkin on niin kuin selkeästi niin kuin
kohtuullisen matalia. Ja jos me ajatellaan, niin kuin, että alle prosentin marginaali asuntolainassa tai prosentin luokkaa, niin sitten sijoitusmarkkinoilta, jos pitkän aikavälin tekee sijoittamista, niin sieltä saa semmoista niin kuin 5-6% verojen jälkeenkin tuottoa. Niin jos niin kuin, ei ole mitään akuuttia tilannetta, niin se paras tilanne tulee siitä, että sijoittaa siinä niin kuin asuntolainallisena ja asunnon lainan takaisinmaksun ohella. Ja itse asiassa suositellaan ihan sitäkin, että vaikka niitä sijoituksia ei edes vielä olisi, mutta ottaa asuntolainaa, jos ei ole aikaisemmin vielä aloittanut kuukausisäästämistä, niin aloittaisi sen kuukausisäästämisen siinä ja ottaisi vaikka vähän pidemmän laina-ajan, koska sitä myötä se korkoa korolle -efekti lähtee siellä kertymään, jos vaikka laina-aika on niin kuin parikymmentä vuotta, niin siinä pariskymmenessä vuodessa sillä pienellä kuukausisäästösummalla niin saa kerättyä niin kuin tosi paljon isomman potin. Jos ajattelee, että olisi lyhyempi laina-aika ja sitten lähti sen jälkeen vasta sijoittamaan, niin on käytännössä mahdotonta sen korkoa korolle -ilmiön takia, joka on siinä vaikuttanut 20 vuotta laina-aikana, niin sitten niin kuin järkevästi saada samaa säästösummaa kasaan. Ja sitten ne säästöt tuo myös puskuria siihen omaan talouteen, että vaikka lähtökohtaisesti jääkaapin rikkomista ei kannata, niin kuin, kannattaa olla se turvapuskuri siihen, mutta ajatellaan vaikka, että haluaisi toteuttaa jotain unelmaa, mihinkä menee vähän rahaa ja niin edespäin, niin niistä säästöistä tulee sitten ja sijoituksista sitä joustovaraa sinne. Noin. Sitten me rupeaa olemaan aika paljon jo yliajalla, mutta täällä on nyt tullut useampikin kysymys osakesäästötiliin liittyen. Kysytään muun muassa, että onko meillä samat kulut osakesäästötilissä private banking -asiakkaille. Sitten täällä kysytään, että mitä eroa on arvo-osuustilillä ja osakesäästötilillä. Kumpi näistä on parempi tämmöiselle Suomi-osakesijoittajalle? Niin voisiko Tanjalla tähän heittää hyvää, lyhyttä ja ytimekästä vastausta? Joo, private bank-sijoittajille ei tule säilytyskuluja ollenkaan, vaikka ei kävisi kauppaa. Jos muu kuin private bank-sijoittaja käy säännöllisesti kvartaaleittain kauppaa, niin sitten periaatteessa ne kulut on täysin samat. Osakesäästötili versus arvo-osuustili. Se riippuu oikeastaan siitä, että kuinka aktiivinen on, onko suomalaisia vai ulkomaalaisia osakkeita ja haluuko niitä osinkoja käyttää vai jättää sinne tilille. Niin peukalosääntönä, jos sijoittaa suomalaisille osakkeille osakesäästötili, ulkomaalaisille osakkeille arvo-osuustili. Jos on isot osingot, niin mieluusti vielä osakesäästötili. Jos ei halua käyttää osinkoja, vaan sijoittaa ne uudelleen, niin osakesäästötili. Sitten jos on vaikka, ajatellaan vaikka eläkeläinen ja elää niillä osingoilla tai käyttää ne lomamatkaa vuosittain, niin sitten arvo-osuustilissä, kun se osinkoverotus on edullisempi, niin sitten arvo-osuustili toimii siihen. Mutta lähinnä se, että se riippuu aika paljon siitä, että mitä sijoittaa. Mutta semmoinen peukalosääntö toimii hyvin, että käyttää kotimaisille osakkeille osakesäästötiliä ja ulkomaalaisille osakkeille arvo-osuustiliä, niin silloin lopputulossa yleensä niin kuin hyvä. Hyvä. Nyt on käynyt itse asiassa niin, että me ollaan puhuttu ETF:stä, mutta me ei ole kerrottu, että mitä se tarkoittaa. Niin voitko Tanja avata sitä ja sen jälkeen sitten kertoa, että voiko niitä ETF:iä meillä valita myös säännölliseen kuukausisäästämiseen? Joo. ETF tulee sanoista Exchange Traded Fund, eli käytännössä ETF on rahasto, millä käydään kauppaa pörssissä. Kuukausisäästämiseen, niin meillä voi tehdä ETF vaan sillä, että joka kuukausi tekee sen kaupan itse, eli tarvii laittaa itselle muistutus ja tehdä sitten se toimeksanto siihen. ETFissä niin kulut on yleensä matalat, koska ne on indeksirahastoja tai passiivisia rahastoja, mutta niistä kannattaa muistaa, että siihen tulee ne pörssikaupankäynnin kulut. Jos ne kuukausisäästösummat ei ole luokkaa niin kuin yli 800 euroa tai 1000 euroa, niin mä itse asiassa suosittelen, että jos haluaa niin kuin muuten matalakuluisen ratkaisun, niin sitten käyttää indeksirahastoja tai sellaisia rahastoja, joiden nimi on Enhance-rahasto. Eli ne on hoitokuluiltaan ETF rinnastettavissa, mutta sitten sieltä ei mene ollenkaan merkintä- ja lunastuskuluja. Ja jos pienille summille säästää, niin niistä merkintä- ja lunastuskuluista tai kaupankäyntikuluista pörssiin, niin ETFistä tulee aika iso, niin voi tehdä sitten kuukausista sopimuksen suoraan näihin joko indeksirahastoihin tai sitten näihin Enhance-rahastoihin.
ja sieltä löytyy vaikka indeksirahastomaailma tai indeksirahasto Suomi tai näitä Enhance-rahastoja löytyy myös korkopuolelle, kun puhuttiin myös tuosta omaisuuslajien hajauttamisesta, niin sieltä löytyy myös sit edullisia ratkaisuja sinne korkopuolelle, jos haluaa automaattisen kuukausisäästön itsellensä. No niin, sitten vielä muutama kysymys jäljellä, eli täällä on nyt sitten tähän osakekauppaan liittyen kysymys, että jos käydään ulkomaisella valuutalla osakkeita ostamassa, niin mitä kurssia silloin käytetään? Ja sitten toinen kysymys, että pitääkö meillä olla joku valuuttatili vai hoituuko tämä valuutan vaihto automaattisesti, ja jos tapahtuu, niin maksaako se jotain? Joo, hyviä kysymyksiä. Meillä se tapahtuu sen hetken valuuttakurssin mukaan. Siinä voi olla joidenkin niin kuin puolikkaiden sekuntien tai sekottien viive siitä, kun se toimeksianto toteutuu, kun se päivittyy järjestelyys, mutta käytännössä sen hetken mukainen kurssi. Siinä on palkkio, valuutanvaihtopalkkio aina 0,3%, jos on muu valuutta kuin euro. Ja ei tarvitse olla valuuttatili itse asiassa Nordeassa, niin valuuttatilien kautta ei voi edes tehdä osakekauppoja, vaan ihan omalta eurotililtä ostaa. Oli sitten pörssi mikä tahansa, ja se 0,3% menee siitä valuutanvaihdosta. No sitten täällä on kysytty, että tuleeko webinaarista tallenne. Kyllä tulee, ja saatte kaikki sen sähköpostiin. Ne tulee tallenne tuonne YouTubeen. Sitä voi katsoa sitten vielä sen jälkeen sieltä. No sitten kysytään, että onko Nordeassa mahdollista ostaa Level 2-tietoa USA-pörsseistä? Mulle on vieras asia. Soittaako jotain kelloa Tanjalla? Eikö soita mulle mitään tietoa, mutta siis sen mä tiedän, että meillä voi 2 euron kuukausihinnalla ostaa niin kuin reaaliaikaiset kurssit ja myös tavallaan sen, että pääsee näkemään sen tarjouskirjan paremmin. Eli kun menee sinne Nordea Investoriin ja sieltä valitsee vasemmasta yläkulmasta oman profiilin, niin siellä näkee, että mitä lisäarvopalveluita on siihen kaupankäyntisopimukseen saatavilla ja paljonko ne maksaa, niin jos on oikein aktiivinen kaupankävijä ja haluaa paljon niin kuin erikoisominaisuuksia, niin kannattaa käydä siellä. Jos on vähän vähemmän aktiivinen kaupankävijä, mutta tarvitsisi vähän apuja, että mitä osakkeita kannattaisi ostaa, niin suosittelen kuitenkin laittamaan sieltä itsellensä päälle noi osakeanalyysit ja tutkimukset, maksaa 2 euroa kuukaudessa. Ja siellä on pohjoismaisiin yhtiöihin Nordean oma tutkimus ja sitten semmoiset niin sanotut company snapshotit, missä näkee niin kuin yhteenvedon, mitä osaketutkijat antaa arvion eri yhtiöille, niin sit näistä niin kuin maailmanlaajuisesti niistä yhtiöistä, niin se on kyllä niin kuin tosi iso apu siihen osakkeen valintaan tai siihen päätökseen, että jatkaako jossakin osakkeessa sijoittamista vai myykö sen. Kiitos. Sitten vielä ihan vihoviimeinen kysymys, ja se koskee taas osakkeiden hankintaa, niin onko teillä näkemystä siitä, että onko väliä, että ostaa kalliin yhtiön osaketta muutaman kappaleen, vai sitten halvemman yhtiön osakkeita monta kappaletta? Joo, jos puhutaan tavallaan sillä, että maksaako se yksi osake niin kuin satasen vai euron, niin sillähän ei ole varsinaisesti niin kuin mitään merkitystä, ja itse asiassa jos puhutaan kalliista ja halvoista osakkeista, niin se itse hinta ei ole se juttu, vaan yleensä katsotaan sitä niin kuin arvostustasoa, eli tavallaan niin kuin verrataan sen osakkeen hintaa siihen, kuinka paljon se yhtiö tekee tulosta, ja siinä on semmoinen tunnusluku kuin PE, Se viittaa sitä, että paljonko se hinta on siis suhteessa noihin niin kuin tehtyyn tulokseen. Ja me nauhoitettiin joulukuussa webinaari osakesijoittamisesta, missä käytiin vähän tätä läpi, ja eikö se ole vielä saatavilla YouTubesta Nordean kanavalta, niin ehkä jos haluaa lisää tietoa, niin kannattaisi käydä kuuntelemaan se. Joo, kyllä sieltä löytyy soittolista, jossa on nämä kaikki meidän webinaarit, ja se on suhteellisen tuore, niin löytyy sieltä vielä ihan yläosasta sivua, niin kannattaa käydä tutustumassa siihen. Mutta tässä oli kaikki kysymykset tällä erää. Joo, kiitos kaikille kuulijoille. Ja Tanja ja Stefan osasivat erittäin hienosti vastata kaikkiin kysymyksiin. Itsellä olisi kyllä ehkä jäänyt muutamaan vastaamatta, mutta onneksi täällä oli oikein sijoittamisen asiantuntijat paikalla, jotka osasivat kaikkiin pieniinkin nippeleihin kaivaa ne vastaukset. Ja tosiaan niin YouTubesta voisit käydä kertaamassa vastauksia, jos joku jäi kuulematta, kun kävi hakemassa virvokkeita, mutta
seuraava webinaari ja hyvää illanjatkoa kaikille.